Tervetuloa. Tämä on opasvideo AvaTrade-alustasta. Seuraavan 90 sekunnin aikana opit lukemaan marginaalitasoa ja vapaata marginaalia. Nämä luvut auttavat ymmärtämään, kuinka paljon tilaa tililläsi on. Katso yläpalkkia, näet marginaalitason ja nähdäksesi vapaan marginaalin, klikkaa pientä nuolta. Vapaa marginaali on tilisi käytettävissä oleva puskuri juuri nyt. Marginaalitaso on painemittarisi. Korkeampi tarkoittaa enemmän tilaa, alempi tarkoittaa tiukempaa. Huomioi ensin nämä kaksi lukua. Katso nyt, mitä tapahtuu, kun avaamme kaupan. Kun kauppa avataan, osa marginaalista varataan. Vapaa marginaali pienenee ja marginaalitason prosenttiosuus muuttuu. Jos markkinat liikkuvat, nämä luvut muuttuvat uudelleen. Tärkeintä on seurata näitä kenttiä, jotta ymmärrät riskisi reaaliajassa. Hallitaksesi riskiäsi paremmin voit käyttää avaprotektia valuutta, kulta ja hopeakaupoissa. Valitse kohdeetuus, kuten eurodollari. Näet pienen keltaisen kilven instrumenteissa, joissa voit käyttää tätä nerokasta riskienhallintatyökalua. Valitse osta tai myy. Näet avaprotektin, rastita ruutu valitaksesi ajanjakson, jolle haluat suojan, ja näet pienen maksun, jonka kaupan suojaaminen maksaa. Vahvista osto tai myynti sinisellä painikkeella. Nyt, jos kauppasi on tappiollinen, et menetä varojasi, vaan ainoastaan pienen suojamaksun. Tämä on nopea riskienhallinnan tarkistus. Tiedä, mistä katsoa ja mitä luvut tarkoittavat.